terve. Meillä on tänään täällä vieraana Marika Visakorpi-Kemppainen, joka on tämmöinen pitkän linjan kokenut vaikuttaja niin kunta- kuin aluepolitiikassa mukana. Terve samoin. Kiva nähdä. Kiitos kutsusta. Voisit kertoa hieman itsestäsi ja taustastasi niin politiikassa kuin työelämässä? Joo, eli mä oon 5 kautta ollut täällä Jyväskylän kaupunginvaltuustossa ja nyt sitten 1 kauden aluevaltuustossa, joka toki onkin vasta ollut 1 kauden olemassa ja KD:n eli kristillisdemokraattien toiminnassa ollut sen reilu parikymmentä vuotta hyvin monenlaisissa hommissa, myöskin sitten puolueen eri tehtävissä ja kaupunginhallituksessa, erilaisissa lautakunnissa ja myöskin KD-naisten puheenjohtaja olin aikanaan 6 vuotta. Ja sitten työn puolesta on siis juristi koulutukseltani ja syyttäjänä on työskennellyt 25 vuotta. Eli sulla löytyy tämmöistä hyvin laaja-alaista kokemusta ja osaamista niin tuolta politiikan saralta kuin sitten työelämän puolelta. Joo, kyllä sitä on kertonut ja naimisissa olen ja tykkään harrastaa liikuntaa ja lukemista. No niin. No sitten kerro mulle tiivistetysti 3 tärkeää asiaa, minkä eteen haluaisit tehdä töitä niin Jyväskylän kaupungissa kuin Keski-Suomen hyvinvointialueella. No kyllä se on niin minulle kuin tosi monelle muullekin KD-ehdokkaalle, niin tuo lasten ja nuorten hyvinvointi semmoinen yksi niistä tärkeimmistä teemoista. Eli tarjotaan hyviä eväitä lapsille ja nuorille, että heidän elämä voisi mahdollisimman hyvin siinä lähteä menemään. Ja se tarkoittaa muun muassa kouluissa riittäviä resursseja ja sitten tuolla taas hyvinvointialueen puolella, että siellä sitten toimii erilaiset niin kuin tukipalvelut, mitä sieltä puolelta tarjotaan. Sitten toinen ryhmä, joka mun sydäntä lähellä on, niin on ikäihmiset, että heidän niin kuin hyvinvointinsa tai huolenpito heistä on tosi tärkeää ja ehkä sitten kumpaakin sekä Jyväskylää että hyvinvointialuetta toki yhdistää se, että taloudestakin pitäisi silleen vastuullisesti pitää huolta, että ne meidän rahat riittää sitten näihin palveluihin, mitä tarvitaan. Ja ehkä vielä niin kuin Jyväskylän vinkkelistä, niin itse ajattelen, että olisi tosi hyvä niin kuin pyrkiä siihen, että kaavoituksessa saadaan semmoista viihtyisää ja myöskin vähän luonnonläheistä ympäristöä rakennuskantaa. Nyt meillä on tosiaan on tämmöiset supervaalit, että on sekä kuntavaalit että aluevaalit, niin voisitko jotenkin kuvailla, että miksi nyt on erityisen tärkeää lähteä äänestämään ja myös siellä aluevaaleissa? Kuntavaaleihin ehkä ollaan totuttu, mutta aluevaalit on nyt toista kertaa. Joo. No olipa nyt vaali mikä tahansa, niin mä yleensä on sitä aina sanonut ihmisille, että se on niin kuin se demokratian ihan peruskulmakivi, että kansalaiset saa äänestää. Se on se paikka, missä voi vaikuttaa siihen, minkälaisia ihmisiä haluaa sinne päättämään. Ja nyt tietysti kun on tuplavaalit, niin pystyy vaikuttaa sekä sinne kuntien päätöksentekoon että sitten sinne hyvinvointialueelle, jossa siis ne tosi tärkeät sosiaali- ja terveyspalvelut on. Eli pääsee vielä siinä mielessä helpolla, että yhdellä äänestyksellä saa kumpaankin paikkaan äänestää. Kyllä, tehty helpoksi jokaiselle kansalaiselle. Kyllä. No sitten haluaisin kysyä sulta, että voisitko jotenkin lyhyesti kuvailla, että miksi just mua pitäisi äänestää? No mä oon tosi iloinen, Samuel, että sä lähdit ehdokkaaksi ja tietysti kun mä oon näin piirin varapuheenjohtaja, niin mä totta kai haluan kaikkia meidän ehdokkaita tukea, mutta jos nyt aivan erityisesti sinusta puhutaan, niin on huomannut, että sä oot tosi sananvalmis ja sulla on erittäin hyvä niin kuin tuntuma tämmöisiin just lasten ja nuorten asioihin sun työkokemukseen ja varmasti niin kuin elämänkokemuksenkin kautta ja on huomannut, että oot vastuullinen henkilö ja tunnetaan tuolta myöskin seurakuntaympyröistä, niin sitä kautta sillä tavalla jo vähän pidemmän aikaa tunnetaan. Ja se, mikä mun mielestä olisi todella hienoa, että saataisiin tuonne päätöksentekoon myöskin romaanitaustaisia ihmisiä, tulisi myös sitä näkökulmaa ja myöskin ehkä myös sitä ymmärrystä, että todella fiksuja ihmisiä, osaavia ihmisiä löytyy myöskin teidän joukosta, niin kuin muidenkin ihmisten. Kiitos tosi paljon, Marika, kun tulit mukaan tähän haastateltavaksi. Ja muistakaa kaikki, 2.–8.4. on ennakkoäänestys ja varsinainen vaalipäivä 13.4. Nämä on mun numerot. Muistakaa, laittakaa mieleen ja menkää äänestämään.